Valitettavasti kun tämä sote kaatui, niin mä olen skeptinen. Mä en usko, että me saadaan ensi vaalikaudella aikaiseksi. Me pitäisi tehdä sosiaaliturvauudistus, joka on niin vielä, väittäisin monelta osin vielä vaativampaa harjoitus kuin sote, ja meillä olisi sotekaan vielä valmis. Olen skeptinen. On tutustunut eri puolueiden ajatteluun tässä. Tuntuu siltä, että meillä on ikään kuin vähän lähestytään ihan samalla logiikalla. Me varmaan ollaan eri mieltä siitä, että pitääkö se olla vastikkeellinen vai vastikkeeton. Ja me ajatellaan, että se pitää olla vastikkeellinen. Mutta sitten erityisesti olisi kiinnostavaa nähdä, että miten itsensä työllistäjät, freelancerit, tämmöiset silpputyöntekijät, mikrotyöntekijät hyötyisivät perustulosta. Uskotko vahvasti, että sillä on työllisyyttä lisäävä vaikutus, eikä passivoiva vaikutus? Kyllä hirveän paljon ihmiset puhuu siitä, että se byrokratia on niin kuin pahinta ja sitten pelko siitä, että menettää erilaisia etuuksia, soviteltua päivärahaa joutuu odottamaan ja niin edelleen. Että niin kuin byrokratian pelko on aika lamauttavaa ja kaikki aktiivimallit ja monenlaiset leikkurit siihen päälle, niin moni ei uskalla niin kuin ottaa silpputyötä vastaan.